valtava. Oh! Jehyy! Nami nami. Ja kukkia ja pääsiäisvärit vielä ja oikea maito just. Hyvä! Mä en uskalla tulla mieltä lähemmäs, kun noudatetaan hallituksen ja viranomaisten ohjeita, mutta miten niin pääsiäinen täällä Kurikassa tällaisen pandemian keskellä tänä vuonna? Erinomaisen hyvin heikkohtaisesti on aina oltukin pääsiäinen tällä hissun kissun rauhallisesti ja näissä samoissa merkeissä. Jotta otetaan vakavasti nämä viranomaisten päätökset ja noudatetaan niitä. Meinaatko syödä vähemmän mämmiä tänä vuonna tämän pandemian takia? No kuule, kun mä päätin, jotta kun mä täytän 70 ja se on nyt ohitettu marraskuun 20. päivä, niin mä päätin, jotta tästä lähtien 20 pääsiäisen seutuna. Tässä on puolet nyt satsissa. Hyvää pääsiäistä. Kiitos, kiitos. Sitä samaa. Jehyy! Kyllä kelepaa ottaa pääsiäinen vastaan.